Orskpiad, jälleen kerran tuijaputouksilla, ja tällä kertaa hän on varustautunut Waterfallin kanssa, tällä kertaa Mikrofiinin kanssa. Orska on poistunut Saibibin, ja Waterfallin antoi päälle, mutta selitys siihen tulee tässä, kun Waterfall menee liigaan. Anteeksi, kun Mikrofiin menee liigaan. Niin Waterfall poistetaan ja annetaan Psychic. Ja tämä vissiputouksen ääni on saanut Orska tulevan hulluksi. Nyt lähdetään keskustelemaan. Kardinan sai Orskadan. Nimeni on Orskapied 97. Ja katakanalla toi minun nimeni. Katakanalla tarkoittaa siis PL. Älkää antako se nyt hämätä, älkää suuttuko siitä. Oma on kanavani, tien siellä mitä haluan. Mutta Arosuka oli silti tyhmempi kuin se, että kirjoitan katakanalla PL. Nytkö me saamme encounterin? Ei kyllä. Ja 60 FPS:llä rekordataan nyt Frapsillä toista kertaa. Jakso numero 30 ja tässä vaiheessa tämä on Sakri HGSS, eli siis Hard Goldin läpipelussa, mutta nykyisen nimetään Hard Gold Soul Silver läpipelussa. Oli viimeinen jakso, mutta on, tämä on se läpipelu, mikä kestää pitkään. Ja mä oon arvioinut, että Sacred Code loppuu ilman mitään sen suurempia murheita kesäkuussa. Koska aion Redin jälkeen vielä tehdä muutaman... En aion Redin jälkeen enää tehdä mitään sen suurempaa juttua, ellei siellä ole jotain Synthiaa, mikä pitää pienestä. Mä en halua Synthiaa. Mulle riitti, että mä voitin Platinumin, nyt pitää voittaa se uudestaan. Ja... Monoteräksestä kaksi kertaa. Enkku ja Suomi. Ehkä mä oon tehnyt kaksi save-failia ja toinen on enkuks, toinen suomeksi. Mä pelaan niitä silleen säännöllisesti. Sitten videoita tulee siitä maissa kun ehdin. Ja monosarja lienee tämän vuoden ehkä ainoin Let's Play. Muuttaisi niin kuin ainoin tämä... Ainoin suomalainen teräs, koska mä ajattelin, että Soul Silver tehtäis enkuksi. Mutta te olette tietenkin sitä vastaan, joten... Annetaan Soul Silverin olla suomeksi ja tehdään sitten englanniksi joku muu läpipelu sitten kesällä tai syksyllä. Että ne saadaan ne rauhoittumaan ja... White 2 on suunniteltu jatko-osa randomaiselle, me ollaan edetty asioissa näin pitkälle jo. Ajattelussa, niin... Annetaan vanhan kunnon Atsumin tulla takaisin. Elikkä tervetuloa Atsumiin. Sinä olet meidän Tohjofassin encounteri. Atsumi, tervetuloa mukaan seikkailuumme. Taas Platinumin sankarit ovat palanneet. Moonstone. Saattaa olla käyttökelpoinen, mitä tässä on. Täällä siis pystyy selviäventillä taas tamaan Giovannin hardcoreissa Soulsilverissä. Jotain tehnyt, koska minun DS:lläni niin silloin ei toiminut netti, koska se oli se kaikkien ensimmäinen DS. Quagsire. Se on slippy. Sorke, tänne tuli. Veikka hakemaan yhtä asiaa, piti pistää rekordasi poikki. Ja minä hänen teille minun veikkaani henkilöllisyyttä, identiteettiä paljasta. Saatte sitten itse selvittää kunakin tulevaisuudessa minun kanavallani. Ja me tulemme ulos ja tuolla tietestikin on noin venusaurit, joten kiertäänpäs ympäri. Mä olin vähän tyhmä, enkä antanut Mikrofiinille nyt tätä. Me saamme Sandstormin. Mulla ei oo ketään Pokemonia, kuka tätä käyttäisi oikeesti. Ja Hannes Rior, sinua on laitettu boksille, mutta toivon, että sinut haluan vastauksen siihen, kuinka hänet kehitän Rhyperioriksi. Ja mä haluan, että Rhyperior nähdä jaksossa 31, pieksä me selitti Forit paskiaisia.
Ja Littefourissa on mukana duppausääniä. Kuten Maxin duppausääni. Ja vanha kunnon Agathan duppausääni. Karenilta Pokémon Crystal Moon Bugista. Vinkki vinkki, odottakaapa helmikuuhun, niin silloin minne terä jäädätte hirveän nauruun. Sillä oli Jumpluff. Sakrit kurissa kaikki muuttuu. Minä heitän. Mitä se yritti tää Sleep Powderinko? Joo, Jumpluffille ette vittuille. Se on... yksi Pokemon maailman grass-tyypin lentäviä tankkeja. Älkää koskaan vihatko sitä Pokemonia, se on. Suositellaan käyttämään sitä, vaikka se onkin jossain tiedossa tismissä, niin... Sleep Powder in Sports Dance. Sleep Powder in Lead Seed in Sports Dance, Seed Pumpia voitte tehdä ihan minkä haluatte. Kilpailussa ei voi olla mitään rajoja, kaikki toimii. Jokaisen ikisen Pokemoni saa edes jollakin keinolla toimimaan. For example. Unown, jolla on vain Hidden Poveri. Te voitte antaa sille Hidden Poveri Psychicin. Tai no sen Hidden Poverin, jos teillä on joku vehje, minä voitte muuttaa sen, kun minulla tämä Power Safe. Ja Power Safe on vaan mulla vaan sitä varten, että mä pystyn tekemään competitive tiimejä. Se ei ole sitä varten, että mä haluan olla the world's best Pokemon trainer. Koska siinä ei ole mitään järkeä. Ja sitä paitsi jos huijaa, niin sitä menee Pokemon pelaamisen ilo. Voi hitsi, mä tein... Miksi mulla ei oo Urslashia? Wow, jos toi Flinch saa, niin mä oon tyytyväinen. Try Attack. Vedin kyllä Try Attackilla kerran kompetitiivissa jäätävän jäämunkituksen. Sitä ei mulle voiton. Olisiko niin ollut 5-0 showdownissa? Kerran. Se oli random battle. Käymme hiilaamassa ja laitamme tällä kertaa jonkun muun kärkeen ottamaan penalttia vastaan. Laitetaan Tangles ensimmäistä kertaa ja Prepsi on nyt ihmeen hyvin toiminut. Mä olen tyytyväinen tähän 60 fpsn capture-systeemiin. Tuskin se nyt näkyy missään teillä sen suurempana juttu. Olisi pitänyt aikaisemmin vaihtaa se 300 videota, me lähes 200 videota tehty sille 20-30 fpsn vauhdilla. Mikä on siis ihan peestä. Ja jos mä olisin tajunnut tämän aikaisemmin, niin laatu olisi ollut jo aikojen alusta paljon parempaa. Tangles ei ole mikään special tankki, se on fyysinen. Kilpailuiset pelaajat, huomio, Tangrowth. Spesiaalin hyökätkää, eikä fyysisen. Sieltä tulee Microvinin lempi Pokemon, henkilökohtaisesti mulle sanonut ton. Tano siis no... Hän on sanonut noin, ei henkilökohtaisesti, en minä ole koskaan häntä tavannut. Koska... asumispaikkakuntamme sattuvat olemaan eikä helvetin kaukana. Okei, nyt mä oon konfuusissa. Ja mä oon paralleelissa. Täydet häksit! Ton toki, kun sä varmaan tykkäät Mangetsonesta. Onko tossa se syy? Mut mä en oikein tykkää sitä, että Mangetsone käy pottuilemassa mun tiimijäsenille. Mikä on Mangetsonen heikoin kohta? Maatyyppi. Sillä ei ole leviteittiä. Sillä on Analytic, Mangetpool ja Sturdy. Suosittelen käyttämään seuraavia kykyjä. Sturdy. Ehdoton ykkönen. 90% ehdoton Sturdy. 10 Analytic. Choice Scarf. Choice Scarf Analytic tai Choice Pex. Vahdi, että sinä et ole missään pahassa tilanteessa. Koska... se kostautuu. Lantturn. Tankki. Suomeksi tankki. Sähkötyypin tankki. Stunfiskin kanssa se on tankki. Mitäs helvettiä? Voi pimpeli soikkoo sen. Microfin. Avenge. Nopea ilman Choice Scarfiakin. Toivottavasti pidit lohjastasi.
tietenkin Kodaman aktiivisemmalle henkilölle pitää antaa jotain tunnustusta syntymäpäivänä. En mä nyt tarkoita sitä, että hän olisi the best of Arska Gang. Ei käy, te olette kaikki samalla aallonpituudella, te ette ole millään tavalla erilaisia tosta ne. Togami, sinä olet bulky as hell. Sinä kestät saikin. Joten älkää nyt suuttuko. En mä tiedä. Jos joku jakso ilmestyy jonkun syntymäpäivänä, niin mies saatan tehdä teille lahjan Pokemonina. Mä en lupaa mitään. En mä nyt rupee tekemään, että jokaiselle Arskasakin ihmiselle, aina kun sillä on syntymäpäivä, niin pitää antaa Pokemon. No way! Ei se aina niin, mutta jos se tulee sille niin kuin yllättäen ja kyseinen henkilö on pitänyt jaksossa ja jakso on ollut hauska tai jollakin omalla tavalla, niin meidän pitää hakea uusi tiimin jäsen mukaan. Vasta sitten, kun tilanne karkaa käsistä. Nyt se on karannut käsistä. Minä en oikein tykkää tästä. Flansia nyt emme saa käyttää, mutta jos joku paha juttu tulee, me voimme uhrata sen. Niin kuin teimme Solariittokselle White 2. Voi harmillista, kun nyt pitää niin kuin just ennen liigaa ja länssillä on drakoneita. Nyt meidän ainoat toivot voittaa lohkarit on vain Mikrobin. Ja siihen siis Pokemon ei henkilö. Mutta se kyseinen henkilökin pitää yllä tätä kanavan katsojakysymyksen vastaamista, johon vain hän on vastannut. Ja hän on aktiivisin, mutta mä en pakota ihmistä katsomaan meikän videoita, jos hän ei sitä jaksa tehdä. Nyt tuli kyllä paha paikka tämäkin encounterin, saatana! Togami. Deal it. Agility. Minä laitan extra sensorit. Agility. Nyt sillä on +3 speedi. Nyt rauhoitutaan. Quick ball. Polttajan unelma oli olla mukana Platinumissa, joten miksi emme hän olema tässäkin? Flansian kuoleman johdosta minä en oo jo ottaa Rapidasia tiimin, koska se on tulipokemon ja mitä mä teen tulipokemonilla liigassa, jossa on dragon tyypin kouluttaja. Siinä teille pähkinä. Sen nimi on Tuliori. Se on Tuliori. Ori hevos. Mä en tiedä hevosista mitään. Tuli ja ori. Se kelpaa nyt! Olisiko ollut sitten parempi tulikorni? Tulisarvine. Olis ollut parempi. Tulisarvine. Yes! Siitä olis tulisarvine. Joo. Tää on tulisarvine, juu. Ei enää, se on nyt tuliori. On toikas hyvä. Mä en ole mikään maailman paras. Ja mulle suututtiin kerran siitä, että mä väitin olevani jotain, mitä en ollut. Koska ihmiset on niin saatanan tosikkoja. Joskus. En mä nyt tarkoita, että aina. Wow. The Hexis Rio. Mahtaakohan Blastmaster käynyt opettamassa tuolla 9-häntäisellä ketulle vähän juttuja? Ich wunder. Miss Mages. Ehdottomasti Togami. Koska me emme voi laittaa Woodhatchania emmekä Mikrofinne, koska Shadow Ball is real though. Oi vittu. Mä olen tyhmä, mä oon ollut poissa pitkään. Sacred Callista, mä pyydän anteeksi. Sitten tuli Icy Wind. Villowisp! I'm not physical though. My physical sucks. Gritti! Togami pulls the crit! He's the best.
Mikään ei ole Byakuya Togamille mahdotonta. Varsinkaan Pokemonissa. Pokemon ei ole mahdoton pelisarja, tehtävä, jos ette osaa pelata sitä, ette halua pelata. Te olette vain katsoneet sen animeet, että osaa perustella sitä oikein. Se on yksi Japanin suurinta tuotetta. Ja minä olen omistanut YouTubettamiselle vain sille, että siellä se on. Overvi, paljon vielä. Tuliko kritti? Ei, sen. Firepunch. Katsotaan, paljon physical bulkki kestää. Tangles on the best ever. Mä huomasin, että mä olen 10 levua isompi. Olenkohan mä treenannut liikaa? Arskapeli ei koskaan treenannut liitä. Hän treenaa niin paljon kuin haluaa. Ja Astaka on sitä mieltä, että minä en. Minun ei pitäisi kirjata niin paljon. Tää tulee Houndour. Se on yhtä kuin karkuun. Koska very bad matchup. Jos tonne nyt jäi itemi, niin I'm so sorry. Tästä mennään vielä tonne Victor Roadillekin ja sieltä pitäis hakea jotain sen sortista. Voi. Tangles. Ei! Mä en sano taaskaan yhtään mitään. Siis... Nyt semmonen juttu. Mä vaihdan nopeaan boksuun. Ja sitten, jumalauta, me lähdetään karkuun! Ei lähdetä sillä hitaalla eläimellä yhtään minnekään, voi jumalauta arskas saatanan kusipää! Nyt mennään oikeesti tehtävä, jota meidän tiimistä tulee perikato. Tämä tapahtui Platinumissa. Wooper. Kaksi henkihiever. Kaksi on kuollut. Nyt on arska tosi pahasti. Voi ollut tosi pitkään poissa, kun... Ei näytä pärjäävän enää yhtään missään. Mä olen ollut poissa Sacred Goldista liian kauan! Nyt kun me ollaan Let's Playtä niin paljon! Sinun aika tappaa se. Kalade ei selviä tän surfista. Wow. Selvis. Ai kun Kalade on special defensive. My bad! Sorry. Mutta ainakin mikrofin saa se alas. Sen menetys on... Tälle tiimille tappio. Jos toi nyt kuolee, silloin meidän pitää ottaa arktittaja. Ja tämän jälkeen mikrofin tulee vihaamaan minua ikuisesti ja unsuppaa minut! Sen jälkeen kun minä tapoin hänet itsensä tässä. Toivotan, että niin ei käy. Mutta ajattele, Mikrofin, tätä valosaa puolta. Jos sä menehdyt liigassa, niin sä oot liigan pelastaja, kuningas. Sä oot se meidän tiimin messias, joka toi pelasti meidät kantoon. Kuvittele sitä arvostusta. No en mä nyt tietenkään halua, että kukaan tästä kuolee. Nyt Tangles ja Flansi on kuollut ihan vaan mun tyhmyyttäni. Näyttö ei... Nyt taas sammu jo toistamiseen. Ja nyt Frapsi sekosi taas. Ja nyt se lähtee kiihtyy. Okei, mä en saa voi enää käyttää surfia. Mulla on ice-beam. Siinä on pedofiina. From the old white 2. Bileblum. Me nyt vaihdamme kyllä pois ja laitamme Byakuya Togami. Miksei Budhatsaniakin? Meidän tiimissä oli Grass Heikkous kahdelle Pokemonia, joten... Ihan hyvä vaan. Protect! I feel like it's talented. Eli jos ette ymmärtäneet puheesta, niin mitään, niin se tarkoittaa, että tuntuu siltä, että nyt on kyllä stallaussetti kyseessä.
Voi vittu, ku ois nyt se Tangles. Nyt ei missään nimessä Ice Beam, sun pitää nyt kuolla tästä. Kyllä! Level 60 Togan. 3 levua vielä, niin sit sua ei tarvi grindata näin yhtään. Oi, alaks tää mun boksuja? Butterfree, no. Mä en mene enää tohon halpaa. Silloin Gigadraini. Mä en mene siihen. No no. Chikai. No. Sit on 5! Oh my lord. Protect. No onneksi ei tehnyt Heights Up Kickia. Kuka nyt hullu tekee 4-kertaista resistenssiä johonkin lentävään perhoseen? Minä! Kun minä olen hullu mies! 5-5. Fortress. Togami hoitaa. Togami vetää vaikka 43 HP tonne. Linnulla. HP:tä niin. Flamethrower, protect! Nyt et saa protectaa! Sä et saa protectaa! Ja sun pitää nyt kuolla! 4 kertaa superii! Delaa! Urni on vienyt Haganerun, en anna tehdä sitä tälle! Tämäkin on yksi tärkeimpi tiimiäseni ja tankki. Mä en rupee sun treenikaveriksi. Yhtään. Kuoleman partalla koko sakki. Nyt ollaan varovaisia. Rote 26, ihan kivaa. Oi vittu, sun kalastaja. Ei kai tässä voi mitään. Miks se repeli toimi kouluttajiin? Nyt tulis kyllä semmonen tekstintö nyt ihan... ihan vitu jees. Koska mä en tykkää tästä... matchupista sen koommin. High jump kick... vie... oh-oh... Psychokat... tule kritti! Tule kritti! Ei ollu kritti. Se kuoli! Se kuoli nyt! Se kuoli nyt! Haaa! Itun setupperi! Ei saa setupata liikaa! Sä oot ahne! Ahne jos joskus... riippuu Switchistä! Wilfistä! No ei hätä! Sit on Switch Swim! Well played! Mutta se ei outspeeda Budhachania! Budhachan! Killit! Yes. Lähti animationit ovat poissa, koska minä en kestä katsoa enää, kun high jump kickit osuvat kuoleman partaansa olevan eläimen ja sieltä tulee... jättävä maittu palas! Joka oli eka superteamissa ja mä olin ylpeä noista valaista. Tosi ylpeä noista valaista oli, juu. Ja nytten... high jump kick vielä yhdestä. Silloin suurin HP kaikista vesipokemonista, se on... tank. Yks Rockslide ja sitten ulos vie. Sori kameramies, mut nyt ei oo kyllä kuvaamisen. Kuvaamisen aika. Se meni jo. Meidän pitää hakea Dragonin vastine ja nyt meidän pitää hakea vielä toi Ruohopokemonin vastine. Tästä, jes, nyt päästään ekan kouluttaja ohi. Magneton, ole ystävällinen, jää kiinni. Etkä krippaa. Ei krittiä, ei krittiä! Kiitos. Magnettipomppi tappoi melkein minun. Vanillish. Vanillishini. Nyt pitää antaa tälle nimiä, mä en ois ajatellut tätä.
näin pitkälle. Mutta nimihän sille annetaan tappitaan ja annetaan sille joku nimi ja se on. Sama nimitys tulee sitten Pokemon Platinum Mono Teräksessä, elikkä... Ja mä oon tätä kerran käyttänyt tätä nimitystä. Kerran mä nimesin Platinumissa mun boksut, kun oli kerran joulu ja hyvä tunnelma, niin se nimi on Virtapiiri. Sama nimi on sitten Monos Teräksessä. Kun mun tiimi tulee sinun Mangetsone, niin järkevää on taas sille sama nimi kuin keksiä uutta. Yes! Talo! Ja haen uudet jäsenet. Hetki pieni. Palaan asiaan kohta. Vauhti on liian kova! Ja osuin kouluttajaan ja Pokemon tulee eteen estämään tilanteen. Sinä taas! Jumalauta sovittu, että sä lähet helvettiin. Nyt ainakin sovitaan. Ja minä kävin hakemassa vain yhden tiimin jäsenen tähän tiimiin ja se on... Fruits, eli meidän Tropius. Leaf Blade, Air Slash, Body Slam ja Synthesis. Tää kaveri tulee liigaa meidän backupiksi. Ja miksi ei? Mä en oo ikinä käyttänyt Tropiusta. Tanglesin korvaaja, let's give it a chance. Ja se mun uusi jäsen tulee tuolta... Victoroadista, se on tämä Pokemon, mikä edessäni nyt on, eli Metang. Mä oon napata tuolta Victoroadista Metangin tiimiin. Silloin meillä on kolme Psychic-Pokemonia, jolloin meidän tiimi on kaksinkertaista heikkoutta maahan. Ja meillä on jo ne kaksinkertainen resisteen, kolminkertainen heikkous. Mutta missä se tankkaa? Dragon-tyypin tankki. Siinä on meidän avain. Voittoon, sieltä tulee Dusclops. Annetaan ensimmäinen tappo Fruitsille. Se sai 26 karkkia, jolloin 22 karkkia tulee sille Metangille. Joiden jakamissessiossa saattaa käydä niin, että joudumme overlevelaamaan tiimiläisemme. Will-O-Wisp. No, tää on physical attackeri, joten mulla on Nurslash backup plan. Päätyy buffata tälle ennen mömmöjäne liikaa, koska tää tuli just mukaan ja... Aivan tolla saattaa olla Explosion. Mutta mä tiedän, että nämä hitit tekee aika paskan. Sandstorm, no... Mua ei vaan tehdä uusi Leaf Blade, koska... Edellinen teki aika decentisti. Vaikka se oli burnissa. Muistakaa, kun Pokemon Burnissa sen attakki puolittuu. Eli silloin pitää kannattaa lähteä setuppaamaan, jos haluaa olla niin skinkkinen sen kanssa, että haluaa säkätä sen helvettiin, niin... Viima kestä! Sitten tulee Shaaak! Mun pitää oikeesti tehdä joskus video, missä mä duppaan kaikki Pokemonia nämä äänädykset Pokemon-pelissä. Mun pitää ihan oikeesti tehdä sellanen. Mut ei, mä en tee. Kukaan ei tykkäämään siitä. Kukaan koska käyttää rumaa ääntänsä. No en mä nyt tiedä siis. Mun ikäiseltä 17 vuotta tää ääni kuulostaa aika, mun mielestä aika oudolta. Tän pitäis olla kyllä vähän möreämpi, mutta... Sitä se ihmisen murosika teettää. Sitä se vain on. Ja mun kutittaa. Mä oon seise teille kuulua. Joyce! Scarf! Annesrior, tule tänne! Sinusta tulee pian Rhyperior liigassa. Jännästi sinut napattiin samaan palloon kuin tuo yksi... SORF! Nyt! Annesrior, et saa kuolla! Ei, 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 ei! Haista vittu, Dryonou! Haista vittu! Oikeesti! Saatana! Jos pistät mut paralyysiin tästä potkusta, en anna ikinä anteeksi Raichun suvulle ikinä. Saariinsa. Kiitsikki!
Mikrofin. Sinä olet se, joka tappoo Charizardin. Etkö niin? Charizardin orjuuttaja. Charizard Slayer, the Mikrofin. You've slain all the Charizards of the game. You see that? Surf killed. Mikrofin surfille ei pottuilla. Mekanium. Togami. Hannes, ei! Rypperi olisi ollut vitun hyvä liigassa. Mutta Raitsulla on surf! Of course! Of fucking course! I'm so mad. Flansia, Tangles ja Rai Mannerio, molemmat kolmikko vetää ihasta. Tämä tarkoittaa ruttoa, vedenpaisumusta ja heinäsirkkoja mun kanavan kommenttiboksiin. Kun nyt Hannes on poistunut keskuudestamme. Ainakin pääset sinne paikkaan, missä minun typeryyden kourani ei sinne yleitä. Päivän vitsi. Padam. Kuolemasta ikinä saa vitsailla. Ei edes, vaikka se olisi pelissä. Juu, Victor Rod on tuolla tämmönen. Minä olen Tahvo. Kyllä minä tiedän, että siellä on V-Roadia. Kaikki. En tiedä, kuinka pitkäksi tämä jakso nyt tulee kestämään, mutta... suottaapi olla, että... me emme tässä jaksossa enää käy tuolla Victor Roadissa, vaan menemme siis sinne ensi kerralla. Jonka jälkeen me astumme saman tien liigaan. Elikkä jaksossa 31 mennään Victor Road ja Elite Fourin kaksi ekaa jäsentä. Ja sit viimeisessä mennään kaksi viimeistä ja Champion, eli 3-2. Siinä on mun suunnitelma. Elikkä tää jakso lopetetaan tähän, koska tää nyt lähtee lapasesta tää meidän touhu. Ja karkitus on tälle tiimille absolute yes, koska... sit sen jälkeen meidän tarvii mennä grindaamaan ja päästä suoraan liigaan. Kuvitelkaa se. Ja ensi jaksossa siis Victor on ja kaksi ensimmäistä Pokemon Liigan jäsentä. Swords Dance, nytten Melotta. Skepta, eli kuoli meiltä. Koska self-destruct. Ja täällä on yllättäviä raitsuja, jotka osaavat surfin. Murekot Zeta. Laittaas takas. Laittaas Togami, koska mä en... ei luoteta Porygon Zetaan. Se High Jumpkin voi potkasta hutiin. Laitamme Try Attackin ja katsomme, saammeko siihen mitään penaltia tai mitään paralyysin ongelmaa. Ei mitään Ice Beam. Selvä. Onneksi Togami on kestävä. Togami näytetään sitten liigassa. Ampharos. Missäs Hannes? Miksi? Sinut piti tappaa! Joku vitu raitsu. Grasknotti, se on yleinen sillä. Mutta surf! Kiitti vitusti Dragonov. Kiitti ihan vitusti. Thunder. Jos se osaat, pikätäkin mä murhaan. Kaikki. Maan ja taivon väliltä. Ihan kaikki. Togami ottaa level 6. Ei se ei minua lohdota tässä vaiheessa nyt. Ei yhtään. Ei. No. Otetaan numero. Saatana. Hannes on joku vitu raitsun takia. Ei, tuolla on vielä yksi ottelija. Meidän pitää jatkaa vielä tuon pienen mökkiin. Erottamaan meidän jalkojamme. Hannes on kuollut, joten me saamme ottaa vielä yhden tiimijäsenen vielä mukaan joukkoomme. En tiedä, kenties kaikki tulevat sitten tuolta Pokemon Liigan Victor Roadilta viimeiset tiimijäsenet. Saa nähdä. Mä en tiedä tätä vielä, mutta ounastelemme, että kyllä. Siellä on vielä muutama kerros, josta voitais käydä hakemassa. Siellä on muutama leveli kerros sieltä, niin saadaan hakea kaksi encounteria viimeistään. Metan on yksi sit joku toinen.
Toivottavasti sun toinen on hyvä sellainen. Joo, liian myöhäistä enää vastata katsojakysymykseen. Tai no, se vastasi sitten siihen turhaan. Hannes huoli. Olen pahoillani, en tiennyt, että sillä oli surffia. Mutta sen yhden asian tiedä, että Mikrofinnilla on surf. Siitä se ei luovu, vaikka se osaisi hydropumpin. Se menee hutiin ja sitten Mikrofin kuolee. Me emme anna mitään low accuracy iskuja kenellekään. Paitsi ehkä hijackikin pudotsen, mutta kun se ei vuorospalkilla saa mitään aikaiseksi. Luxray. Vain yksi sen torjua voi ja se on Budhansen. Miksei Fruitski, mutta siellä voi olla Ice Fang. No way in hell. Ai se oli Dark-tyyppiä! Unohdin! Hyvä minä! Se on niin pitkäksi kaikaa, kun käytin Luxionaa viimeksi. Tai Luxina, juu. Sekin kuoli. Samassa episodissa kuin Ratchu ja Skeptinen. Skeptikko. Laitas. Anthony, ei mä haluu. Iania ja Anthonya tänne minun kanavalleni. Riehemo on muuta, olisiko se kiva aika? Joo. Laitas Mikrofin nyt kärkeen, koska hänen on kaikista surkeimmalla levelillä Fruitsin kanssa. Hannes on kuollut, joten meidän pitää viedä hänet hautaan. Haudataan meidän kodin takapihalle. Se on iso hauta, jos mä oon siellä lepäänyt. Mä en edes tiedä, kuinka monta Pokemonia multa on kuollut. Tässä seikkailussa on menehtynyt niin paljon jo kaikenlaisia boksuja, että en jaksais muistaa. Mulla on Auras vielä saatu kuolla. Mikrofinilla on timid, eli laskee otakkeen nostaa speediä erittäin hyvää kilpailuselle Stormille, ja kuten sanoin, tästä lähti. Medicham. Fruitsi. Fruits hoitaa. Jos sillä on Ice Patch. Mulla on taas näitä pelkojuttuja taas täällä jälleen kerran ja one shottaa. Kyllä, kiitos. Kunnian työtä teet. Oikein hyvää työtä. Niin, Pokemonit eivät ole mitään sodan leluja. Viittaaks tätsä Atsiin? Plot twist! Tää tyyppi ennusti Atsin oikeet! We will see you in the 7th generation! Hauska pelysi sinut tyhmät vitsit. Jumalauta. Pitääks aina mun näyttää merkkejä? Ensin kerralla. Me nappaan nyt encounteri tästä, koska mä haluan sen mukaan välittömästi. So, V vitun road. Ja heti meitä tulee tervehtimään Grayflare. Expaa. Ja sitten kun meitä on pyydystetty, niin minä menen tuohon keskelle pokepalloa. Haluan olla maailman keskipisteenä taas kerran. Ensi kerralla siis Victor Road, Kari ja kaksi ensimmäistä. Will ja Koga. Elitti Fourista. Mutta se on vasta helmikuussa. Mutta me näemme kuukauden kuluttua. Sacred Callin puolella ja täällä on Nörtsi! Earthquake. Me nappaamme tästä kerroksesta Dompanin ja sieltä etsimme Metangin käsimme. Earthquake et saa kritata. Huhhuh, pois. Pus, karkuun. Löytyykös? Täältä näin yhtään boksua. Paska teeme on johton paikka. Ei! Mä olisin ollut Bronxonginkin. Se olisi voinut olla ihan jeeski. Ihan jeeski juttu. Löytyisikö se Metangi täältä nyt kerrankin?
mulla on vittu suonenveto jalassa. Ai saatana, kun sattuu. Ai selvetti. Ai. Mutta ikinä sanon suonenveto, se sattuu niin saatanasti. Se on tällä hetkellä mun jalassa. Joo, mutta juu. Elikkä, mitä me olemme napanneet? Me olemme napanneet täältä Ursaringin ja mä oon nyt päättänyt, että se tulee tiimiin. Se on mun kuudes tiimi ja se Metangin kanssa. Se on Hibernatora. Se nimi on Hibernator Pokemon, sen nimi on nyt Hibernatora. Bashful Guts / Grunt Switch ja Scaleface. Anneta sitä nyt karkit. Koska 22 karkkia jäi käyttämättä, niin annetaan ne nyt saman tien sitten tälle yhelle. Tai ainakin niistä 14. Josta toi toinen saa sitten Hannesriven kuolemaleveleistä, tappajan leveleistä saada ne karkit, plus ne jaetaan tiimin kesken, niin tää tiimi on ollut varmaan kohta 70 levulla. Joten täältä jää nyt 8 karkkia käyttämättä, eli sille tulee 8 karkkia. Sille Metangille plus ne levelit, mitä me saatiin tosta taposta. Niitä ei sit säästetä, elikkä ne annetaan. Jos me mennään yli levusilla liiko, niin me mennään. Aivan sama. Tämä on minun final päätös. Elikkä Hibernatora on meidän kuudes, mutta Metang on varmistettu viimeiseksi tiimiäseksemme. Kiitos jälleen kerran kaikille jaksosta. Muistakaa pamauttaa tykkäsnappia. Me näemme sitten helmikuussa uudella Pokemon Sacred Gold-jaksolla, jossa siis menemme Victory Roadin läpi, haastamme Karin, menemme liigaan niillä boksulla, jotka selviävät Karista ja Victory Roadista hengissä. Ja nyt katsotaan. Oikeastaan nyt annetaan sit niille, tehdä nyt niin, että annetaan nyt tästä 8 karkista, ettei nosta ylilevuun mihinkä kenenkään kanssa, niin karkitaan kaikki leville 62. Tai no, yritetään ainakin. Okei, nyt sillä on 14 annettu, eli nyt näille 7 karkkia jäljellä. Kuusi karkkia jäljellä. 5 karkkia. Fruits aloittaa Leaves! Tormin? Body slam. Mä tee sillä mitään. Mä tarvin syntesissiä. Okei, mikrofonin jälkeen tulee enää sitten toi alle 3. Okei, suonenveto lakkas. Kiva. Koska vaikein leveli, niin Hibernatora saa nyt sitten levelin 62. Plus karkin saa myös Fruits. Ja sitten viimeisen saa Togami. Elikkä Mikrofin ja Budhatsan Storm matkaa läpi. Seuraava jakso. Nyt olemme karkittaneet osuuden kahdesta tiimestä, mutta seuraavat karkit on sitten jaossa Metangille ja muiden tiimiesten kesken. Niillä leveillä sitten mennään liigaan. Hannes on nyt kuollut. Hibernatora, tervetuloa sakkiin mukaan. Katsotaan mitä sä edes osaat. Before we go. Se olisi hyvä antaa nyt strentti, koska you might need that. Okei, nyt sä saat tän kivitympäkäsi vetä strenukka. Ole hyvä, sä oot ansaissut sen nyt. Sä saat sen. Nyt sulla on kivityypin hyökkäys. Nyt kaikki lopetaa strentti, koska se on fyysinen kivityypin hyökkäys. Totta kai, helvetti soikoo. Se voi opettaa kenellä tahansa. Osaatko sä kutiin? Baseball 60. Osaat, herranjumala. Toi on meidän uusi kaveri. Osaatko Crime Punchin? Jos osaat, niin herranjumala, tää on vaan tankki. Wow, tää osaa kaksi muutakin Crime Punchia. I'm surprised. Mutta, enku sikseen. Ensi kerralla. Pokemon, Liiga ja V-Road. So morjens. Mutta Putassa näyttää niin oudolta. Sillä on kädet valmiina. Pää heiluu niiden käsiä yläpuolella.
on valmis putkaisemaan tämän kouluttajan nurkkaan!